Saksman pelaa vierelle. Taylor lähtee laukomaan ja kova laukaus tulee ja pallo menee maaliin. Todella kova laukaus Taylor. Tiedä mitä sitten tarkoittaa. Korkeana tulee pallo takatolpalle. Sieltä pusku keskustaan. Lyyski on keskellä jatkamassa, mutta pallo ei Lyyskille koskaan tule. Sitten Dafaa, komea laukaus ja nyt on purkupallo keskustaan. Anthony Dafaa pommittaa ja oikeassa yläkulmassa helähtää.